Taiteilija ja ylikonemestari, merimies, lähiönäyttelijä, muun muassa Vantaan lähiöteatterin perustaja Jaakko Lemponen on maalannut tänne Louhelan Punakulman ravintolaan, joka on pubi tässä kultakaivoksen yhteydessä, niin 14 metriä pitkän seinämaalauksen, ja korkeuttakin tällä työllä on 1,20 metriä. Nyt on kuitenkin käymässä niin, että tämä rakennus puretaan ja on pelättävissä, että myös tämä maalaus sen myötä häviää. Mitä mieltä tekijänä olet tästä, Jaakko Lemponen? Onhan se sinänsä tulee niin kuin paha mieli, kun on tämän rakentanut ja itse maalannut ja tässä kuluttanut aikaa. Ja tässä on monta hyvää kaveria edes menneitä tosi jo ikuistettuna, niin että se hävitettäisiin pois, niin pahat tuntuu. Tämä on tehty tiiliskiven ja rappauksen päälle, niin tämän säilyminen tällaisena on ilmeisesti vaikeaa, mutta mitä olet sitä mieltä, että jos kuvattaisiin tämä hyvin tarkasti ja sitten tehtäisiin jonkinlainen esimerkiksi laminaattipohja tai vastaava ja se laitettaisiin sitten tämä taideteos näytille tänne Louhelaan jonnekin ulkotilaan? Se olisi pääasia, että se jotenkin saadaan säilytettyä, mutta se on lähinnä mun mielestä ainakin niin se on ainoa mahdollisuus, että kuvata tämä. Eihän tämmöistä seinää, niin tätä on mahdoton säilyttää siitä mihinkään. Sulta meni käsittääkseni vuoden verran aikaa, kun teit tätä työtä. Kyllä tässä reilu vuosi meni. Tosin tätä ei tehty joka päivä, tehtiin aina silloin, kun oli sopivasti porukkaa mallina ja muuta. Tässä on kymmeniä ihmisiä kuvattuna siinä vuoden aikana ja se on aika vaativa työ tosiaankin ollut. Mitä nyt olen havainnut, ne aika monet ovat ihan näköisiäkin. Ja minkälaista palautetta sait aikoinaan tästä silloin, kun tämä työ valmistui? Jotkut oli kovastikin tyytyväisiä ja on sikäli tarkoitus ei ollut täysin tarkkaa tehdä. Tämä on niin kuin karrikatyylillä sillä lailla tehty, että koska tämä on lateksilla maalattu kivipintaan, että ei ole saanut semmoisella materiaalilla kuin esimerkiksi öljyväreillä voisi tehdä tarkkaa näköistä työtä, että tämä on porukka tykkäsi. Sä aloitit tämän työn tekemisen, oliko se 1996? 96 suunnilleen. Oliko tämä tilaus ravintolalta vai mistä tämä idea tuli? Tämä idea tuli sillä lailla, että me istui Pekka teki ehdotuksen, että voisiko tämän ikävän näköiselle seinälle saada jotain tehtyä. Ja mä lupasin sitten, että mä maalaan tähän jotain. Se alkoi niin kuin, se idea syntyi koko ajan tehdessä. Ja sitten mä tämän ensimmäisen seinän jälkeen lopetin jo, mutta tämä isäntä esitti toivomukset, jos mä jatkaisin nämä loputkin. Niin, tarkoitat Pekalla nyt tätä ravintolan omistajaa? Kyllä. Pekka Ahonenhan hänen nimensä, joo. No, oliko tämä sinulle rahakaskin samalla sitten vai minkälaisella sopimuksella työ aikanaan tehtiin? No täällä on aika monta erilaista systeemiä, että millä tämä tehtiin. Ei tämä mitään varsinaista rahapalkkaa ole koskaan otettu. Siis kaljapalkkaako? Ja lähinnä. No, täällä on ihan legendaarisia ihmisiä istunut. Olen havainnut, täällä on muun muassa taiteilijoita ja ketä muistat siltä ajalta, kun teit tätä työtä? No, Oiva. Tulee ensimmäisenä mieleen, joka oli ensimmäisenä tässä istumassakin. Oiva oli semmoinen persona, hän istui täällä joka päivä maniskoineen aamusta iltaan melkein. Ja Oivasta mä niin kuin aloitin koko tämän systeemin, niin sitten aina kun ketä täällä kävi. Tavallaan Artsi istui täällä silloin. Sarjassa Jarno oli usein. Sitten oli näitä paikallisia kuuluisuuksia muitakin, jotka tämmöisiä täällä usein nähtyjä tapauksia. Nyssöjen Pekka ja sitten Valtasen Aimo. Ja tässä on tämä meidän kuuluisa Oiva, mistä aloitettiin koko... Laitaluodon Oiva. Laitaluoto, aloitettiin koko systeemi. Siinä on näitä. Tämä oli se sisäpiiri silloin, se on Saku, edesmyyty rakennusmestari ja
Ja siinä on sitten, siellä on mun oma kuva. Vahtimestari Ami. Joo. Mä muistan henkilöt erittäin hyvin, mutta on muistikatko, että tässä on Martin Laaksosta tuntee nimen Kentsu. Siinä on meidän tarjoilija Eila. Sitten täällä on Poran pariskunta, näyttää tikaheittäjiä. Raimo on tässä. Sitten hetkeen täällä on Taina Pora, tämä kirjanpitäjänä, niin kuin Puniksen tikan porukkaa. Siinä on Roope, valkeapää entinen merimies kanssa, Etelä-Amerikan kiertäjä. Sitten on Sotavallan Artsi, on Sarjasen Jarno. Tässä on se, mikä piti sitä karaokea, veti silloin usein täällä se. Kun niin kuin aikana, täällä on yksi Raili, nyt mä muistan nimen. Vanha rouva, erittäin mukava ihminen, mutta kun mä piruttan, niin mä alasin minihameen ja toiset meilimonon sääret sillä. Siitä tuli sanominen, että eihän tuommoisissa vaatteissa koskaan ole liikkunut. Näistä aika monet taitaa olla jo vainaita. Sanoisin, että 50% näistä on lähtenyt ainakin. En varmaan, vaikka olisi useampikin jo poistunut kirjoilta, mutta paljon näistä on lähtenyt pois. Mitä tämä materiaali itse asiassa oli? Siis tässä on, niin kuin todettiin, niin tässä on tiilipohja ja sitten se on kai rappinkia. Tässä on lammattu tiilipohja ja silloin sovittiin, mä kysyin Pekalta, että tasoitanko mä tän ennen maalausta. Ja sanoin, että jos sen pystyy tekemään ilman tasoittamatta, niin vedetään väri suoraan siihen pintaan, mikä siellä alla oli. Ja niitä on sitten tehty, että on vaan ristallisuudella pesty ja seinien lateksilla maalattu päältä. Jaakko, sinusta on sanottu myös ja jopa kirjoitettu, että olet eräänlainen taiteilija Jumalan armosta, mikä tarkoittaa sitä, että paitsi tämä taiteiden työ, niin olet paljolti nähnyt maailmaa ja merimiehenä itse asiassa olet koulutettu ylikonemestari varsinaisesta ammatiltas. Kauanko olit merillä ja missä päin kiersit? 20 vuotta, reilu, eikä 22 vuotta. Ympäri tätä pallonpuoliskoa melkein kaikki nämä, mitkä laivat kulkee. Näitä Jäämeren pohjoisempia osia ja sitten näitä Etelä-Jäämeri, mikä multa on käynyt. Niin, käsitin, että olet myös Cap Hornin kiertäjä. No en varsinaisesti. Mä olen Cap Hornin ympäri mennyt konevoimalla, että se ei ole sama kuin mitä nämä purilavamiehet aikanaan. Ennen kerrotaan, että merimiehet näkivät pikkuukkoja ollessaan pitkiä linjoja merellä. Pikkuukot oli usein jopa käärmeitä, jotka tuli kajuuttaa. Näitkö sinä koskaan pikkuukkoja merillä ollessa? En mä voi sanoa, että mä niin paljon olisi ottanut viinaa silloin, että näkynyt. Sitten kun jäit maihin, niin mitä sä sitten rupesit tekemään? Kokeilin sitä voimalaitoksella, mutta se ei niin kuin käynyt minun. Ei sopinut niihin ympyröihin, mihin mä olin laivalla tottunut, semmoinen matkustaminen ja joku yhteiseen paikkaan. Mä lähinnä sitten ajauduin jostain syystä niin kalliolouhintahommiin. Joo. Mitä mä sitten teinkin eläkkeelle jäämisen saakka. Sä olet myös ollut perustamassa Vantaan lähiöteatterin, joka on tämmöinen lähiönäyttämö. Ja käsittääkseni se ensimmäisen kerran rupesi toimimaan sun kodissasi. No se mun himassa perustava kokous pidettiin mun himassa Martinlaaksossa. Ja tää oli, kun mä olin ollut harrastajateatterispenskana, ei sitä jo ennen laivalla lähtöä. Ja sitten olin Malmin työväennäyttämällä, Tapanilan työväennäyttämällä. Ja harmitti, kun oltua pitkässä matkassa ja hankalan kulkuyhteyksien takia. Ja kun meillä on tässä edes mennyt jo ammattilainäyttelijä Aimo Paapio ehdotti sitten Martinrallissa, että miksi sitten perustaa omaa tänne. Ja niin me sitten kasattiin yhteen porukka ja vedettiin meillä perustava kokous ja perustettiin tämmöinen Vantaan lähiönäyttämö ry-yhdistys. Vieläkö tämä yhdistys on voimissa? Toimii.
No, ketkä sun lisäksi oli perustamassa tätä näyttämöä tänne? Se oli Hannele Kivimäki oli ensimmäinen, sitten oli Pekka Keiho, Aimo Papio, Arja Köngäs, Timo Miettinen. Me saatiin hyvin tämä koko hallitus kasaan silloin tätä porukkaa. Sitten oli semmoinen Timo Kyntä ja vuonna 80 tämä perustava kokous oli. Niin, koska sitten oli ensimmäinen näytös ja missä se oli? Martinlaakson lukion auditoriossa ja se näytös oli toukokuussa 1981. Mikä oli kappale? Mika Valtarin Yövieras oli näytelmä. Minkälaisen vastaanoton se sai? Sai erittäin hyvän vastaanoton ja se esitettiin sitten muun muassa Vantaan kulttuurilautakunta osti sen meiltä ja sitä esitettiin Tikkurilassa, sitten Hämeenkylän koululla tässä Vantaan eri paikoissa alueella. Ja se oli oikeastaan mulla se niin kuin suurin työ. Mä ohjasin tämän Walter McCainin, semmoinen irlantilaisen sen sankarin kotiinpaluun. Se niin kuin jäi sitten mulla viimeiksi hommaksi, että mulla ei ole hetkääkään terveysronkilla. Missä vaiheessa sitten tämä varsinainen maalaustaide tuli sun elämääsi? Tämä maalaus, tämä on ollut kans niin ihan kakarasta jo pienestä mulla semmoinen harrastus. Ja sitten mä rupesin sitä harrastaa, kun mä jäin mereltä maihin silloin 70-luvun puolivälissä, niin mä kävin tämmöisen maalauskurssin Lahdessa ja sitten mä rupesin tekemään niin kuin, en sitä vaan huvikseni, mutta sitten näytti, että niitä rupesin menemään kaupaskin ja tauluja ja mä rupesin maalaa oikein lähinnä muotokuvia. Vieläkö sä nytkin maalaat? Olen mä yhden kuvan tänä vuonna tehnyt. Muotokuvan vai? Muotokuvan tämmöisestä lentokapteeni Johanssonista. Että kyllä mä vielä jonkun verran sitä harrastan, mutta tämä työ niin kuin tässä, niin tämä lähti sillä perusteella. Mulla oli tässä myyntinäyttely. Koko tämä ravintola oli mulla käytössä yhden viikonlopun ja sen jälkeen niin tämä Ahonen esitti mulle, että voitaisiinko tälle seinälle tehdä jotain. No niin, Jaakko, oli oikein kiva keskustella kanssasi ja minä toivon ihan sydämestäni, että saadaan tämä sun taiteessa näkymään täällä Vantaallakin suurimmalle joukolle. Tämä on ihan sen arvoinen työ todellakin. Tästä vantaalaisesta on tykännyt aikanaan, taas hieno homma, että tämä säilyisi.